Nyt käy. Eukko, sä et paljon antanut sitä pyllyä. Mites sä huutanet siinä? Perkele vittu Eukko vittu lähtee saatana! Vittuka sä mulle niitä velkoja tää kylimättä perkele! Liikaa maksat! Liikaa kaamesta on! Liikaa mulla peliikaa perkele! Velat! Ne on perittäväks! Ai saatana sattuu! Ei voi sattua! Ei perkele! Ei. Hullu sääppädöi. Nyt loppu virta varmaan padon. Tässä takaa kyllä vähän kuvat. Näkyy nää tatskut. Ei voi Eukko mitään, hävist vedon vittu. Hävisi. Ja reikä näkyy vittu. Polot velka noin penniäkään. Hei, elä yrit kuvaa sitä persereikä. Se on ihan rumaa niinku. No otetaan ylempää. Ootko ylempää ottanut? Nyt on. Perkele! Poseeraukset, nää lähtee niinku vaan tonne museoon. Fuck you. Se antaa mulle paljon velkaa. Nyt on Miten se injektio on? minun isäni tarjoilija otti... Kato miten kummaa. Kato